No niin, nyt lähdetään ensimmäiset raketit ampumaan. Ja tää on nyt semmonen niin kuin uusi vuosi vlogi tai semmonen. Tää nyt ei ole ihan my day, koska nyt illasta vasta aloitettiin. Mutta nyt valitaan raketit. Ja moni oli sitä mieltä, että joo, kuvaa rakettivideo. Niin me nyt sitten kuvataan nämä ensimmäiset raketit, mitä me nyt lähdetään ampumaan. Joten otettiin pari kunkkutykkiä, tai no muutama. Haluatko sä Iida nyt ampua mitä? Eli joo, tommoset pikkuset setit ilmapommit lähtee nyt. Täällä kyllä oikeesti paukkuu ihan perkeleesti. Nyt kello on jotain, vähän yli 7 taitaa olla, että nyt vasta ammutaan aikat raketit. Ja tässä meitin lähellä on tämmönen joku kenttä, joten me ajateltiin mennä paukuttaan siihen, koska se on nyt tällä hetkellä niin kuin avoin. Tai kaikista avoin, mikä niin kuin on meitin lähellä. Joten mennään vähän paukuttelen sinne. Nyt lähtee tuosta. Iida käy sytyttää nyt kolmatta rakettia. Tuo plasmasytkäri on oikeesti hyvä. Tuos lähtee kyllä oikeesti mojava paukku. Mua yllätti oikeasti, että millainen tää on. Mä luulin, että pyörii maassa, mutta se lentääkin satana tuonne ilmaan. Ei vittu, mun toinen sukka jäi jonnekin matkalle. Ei kyllä varmaan ketään kiinnostettua, mutta ensimmäiset raketit ammuttu. Ja joo. Mä ajattelin, että me voitais lähteä vähän kävelemään tuonne ulos, mutta mä en ota tätä isoa kameraa kyllä mukaan. Koska yksinkertaisesti mä en oikeesti vaan jaksakaan tätä. Tää painaa ihan älyttömästi, jos tätä kanniskelee tuo. Mutta joo. Tässä on semmonen homma, että lähdetään vähän käppäilemään. Katsotaan, jos me puhelimme jotain kuvaa. En tiedä, katsoa. Päätettiinkin, ettei nyt sitten mennäkään yhtään minnekään. Mä teen lämpimiä voileipiä. Just. Vois ehkä syödä jotain mieluummin. Vähän on nälkä. Mä en kyllä sit tiedä, mitä mä söisin. Nyt pelataan vähän Golf It Frenchia, vai mikä vittu tää nyt on. Niin pelataan vähän tätä, ja mä söin tossa jotain lämpöisiä voileipiä. Ja sit mennään takas ampumaan. Nyt on pakko jättää kamera vähän aikaa lataukseen. Jätetään nää viimeiselle rundille, eli Tornado ja sitten toi toinen pata. Ja sitten tuosta muutama tommonen laukaus ja kunkkutykkejä, sit toi revon tuli. Ja nyt me mennään ampuun tämmösiä jännormi. Tämmösiä näitä, mitä rakettitukusta ostettiin. Tämmösiä, mitä näitä on, kersanttia ja sun muuta. Ja yksi kunkkutykki. Ja meikäläinen on kuvannut noita jo, niin en mä nyt viitti niitä kuvata uudestaan tähän videolle. Mutta noit patoi mä kyllä odotan innolla. Nyt lähdetään ampuu viimeiset raketit. Eli nämä kaksi pataa. Ja kello on vähän yli 12 jo, joten hyvää uutta vuotta kaikille. Ja sitten mennään vaan. Me katsottiin muutama striimi, mistä mä halusin nähdä, että millaisia raketteja on. Mutta nyt hei, mennään ampumaan nämä padat. Mä en vaan tiedä, miten vittu mä tuen noin, koska sillä ei ole lunta yhtään mitään. Thank you.
Täällä ei legit oo mitään, mihin mä tukisin. Se oli muuten oikeesti ihan kova se pata. Sitten vielä tää tornado, tää viuhkapata. Ja moni suositteli tätä ainakin siinä rakettiesittelyvideossa, että tää on vikana. Joten katsotaas nyt. Hyvinhän tää pysy, vaikkei sille ei tukenutkaan. Ja oli kyllä ihan kova pata, jos siitä lähdetään. Olitte ihan oikeas, että tuo oli oikeasti kova pata. Mä yllätyin siitä oikeasti, millainen toi oli. Ja oikeasti toi tornado oli kyllä oikeasti kans ihan sikat kova. Se prime time olisi ollut hauska kokeilla, mutta sitä ei enää ollut. Mutta olisin ehkä valinnut prime timein tuon tornadon tilalle, jos olisi ollut, mutta oli toikin oikeesti ihan hemmetin kova. Mutta tämmöset oli paukut. Oikeesti. Ei voi kyllä muuta sanoa kuin, että oli paha uusi vuosi taas. Nyt ollaan selvitty tänne sisälle. Ja jos nyt ihan oikeesti suoraan sanotaan, niin kauan kuin mulla on sanottu sitä, että olisit ostanut byrokratialta silloin hintalaatusuhteeltaan parempaa ja niin kuin oikeasti hyvää tavaraa silleen niin kuin, että paukkuu oikeasti hyvin, niin on samaa mieltä oikeasti, että rakettitukku ei läheskään ole hintalaatusuhteeltaan niin hyvä kuin byrokratia, mutta siinä on ollut vain ainoastaan se syy, että no, se mitä mä oon ainakin tajunnut, niin tää vuosi vissiin oli eka, kun niillä oli oikeesti myyntipisteitä. Ainakin mä en tiedä, mä en oo kattonut niin tarkkaan, mutta ainakin tänä vuonna mä huomasin sen ensimmäisen kerran. Ja mulla on, silloin kun me asuttiin siellä Kalevassa, niin oli huomattavasti lähempänä rakettitukku, että sieltä oli helpoin hakea, kun muut oli jossain ihan hornan perseessä. Ja mä oisin joutunut bussikekkulamaan ja muuta, joten silloin se oli kaikista helpoin, niin mä en jaksanut oikeasti lähteä kikkailemaan. Ja järkevät ihmiset kyllä oikeasti varmaan ymmärtää sen, että et sä oikeasti jaksa tunnin bussimatkan takia lähteä hakemaan raketteja 1,000 eurolla. Ja sitten vielä kaiken lisäksi, että mä joudun sen tonnin raketteja, koska jossain bussissa tunnin, niin tiedätte, että en lähde vittu siihen ihan oikeasti. Mutta tänä vuonna kun ostettiin 200 euron raketteja, niin noi riitti oikeesti ihan hyvin. Ja noi kaksi viimeistä pataa, noi isot padat, oli oikeesti ihan törkeen kovia. Ihan sairaan kovia oikeesti. Mä yllätyin siitä esimerkiksi se ensimmäinen pata. Ei se tornado, vaan eka pata mikä ammuttiin, niin se oli oikeesti ihan törkeen kova. Vaikka alkuun vähän näytti silleen, että onks tää nyt joku satanan suihkupata, mutta sit se loppu, se oli oikeesti ihan törkeen kova. Se oli ihan saakelin kova, yllätti ihan täysin. Ja se tornado oli myös oikeesti, sitä voi vähän vertaa rakettitukun punakoneeseen.
Mutta kyllä oikeasti tuo Tornado oli huomattavasti kovempi kuin se punakone. Joten jos niin kuin tulee vielä ensi vuonna, niin todellakin ostan byrokratialta noin. Mua on vähän harmittava, olisin halunnut sen Prime Time, mutta siellä ei ollut sitä enää. Joten sekin olisi ollut ihan siisti testaa, mutta hei! Kertokaa ihmeessä kommenteissa, millaisia raketteja teillä oli, oliko viallisia esimerkiksi. Tänä vuonna me ei yksinkertaisesti löydetty niitä meitin viimevuotisia suojalaseja, joten mentiin vähän riskillä. Joten joo, ne olisi ollut varmaan meillä tuolla alhaalla, mutta me ei löydetty niitä. Joten mä en jaksanut siitä rupea kikkailemaan, mutta ei käynyt mitään, se on ihan hyvä, mutta aikamoinen riski me kyllä otettiin. Mutta no, ei mitään. Mut hei, kertokaa ihmeessä miten teillä meni UV ja joo, heittäkää ihmeessä like tälle videolle, jos tykkäsitte. Ja niin, ei mulla oikein mitään muuta. Hyvää uutta vuotta kaikille ja me nähdään tulevissa videoissa. Se on moro.